Joo, no sanotaan, että ihan kohtalaisesti, että saanut vastuut penkiltä jonkun verran ja toivottavasti se jatkuu jatkossakin, että pitää vaan harjoitella hyvin ja olla valmiina sitten siihen rooliin, mikä ikinä se tuleekaan. Ihan kohtalaisesti tuossa. No kyllä siinä on siinä ero, että varsinkin se, että kakkosessa jos tulee vähän vaikka huonompi hetki pelissä, niin se ei välttämättä näy niin kuin tulostaululla. Ykkös kyllä, jos tulee huono hetki, niin sit se kyllä yleensä näkyy tulostaululla heti. Että on siinä selkeä ero. Joutuu kaikki pikkujutut tekemään ykkösessä tosi paljon nopeammin. Joo, no MP on hyvä joukko, että pelattiin talvella aika monta kertaa niitä vastaan, että niistä peleistä otetaan opit mukaan ja sitten pysytään, no Jaro-peliin verrattuna, niin pysytään omissa pelin periaatteessa koko 90 minuuttia, niin kyllä mä sillä uskon, että varmasti saadaan pisteet. No sanotaan, että alkulohkosta ainakin ja sitten toivotaan, että tulisi hyvä sopiva vastustaja sitten neljännes välierässä. Sitten sanotaan, että välieri asti. Pakko uskoa. Miten maanantain pelki? Se on tasuri. Sanotaan 1-1. Okay. Sillä mennään jatkoon. Hyvä, kiitos. Kiitos.